Hei, tänään kokeilen kättäni valmentajana. Minulla on täällä Karupesan hiihtoklubin nuoret urheilijat ja tänään johdan heidän harjoituksiaan. Mitä tämä lepo täällä tapahtuu? Helppoa, eikö? Mitä sinä teet? Voitto. Juba esimene vigastus. Vau, nopeasti. Ensimmäinen loukkaantuminen jo. Selitän kuinka tämä koulutus toimii. Alppihiihtäjä Tormis Laine on täällä auttamassa minua harjoituksessa. Aloitamme yhdessä lämmittelyllä, jonka jälkeen jaamme ryhmän kahtia. Minä teen voimaharjoituksia samalla kun Tormis johtaa hyppyharjoituksia. Myöhemmin kokoonnumme uudelleen, teimme sprinttejä ja lopetamme jalkapallopelin. Se on minun tiimini vastaan Tormiksen joukkue ja voittajajoukkue todistaa kumpi on parempi valmentaja. Lyhyt juoksukierros, ei tässä mitään erikoista. Varmistamme, etteivät lapset juokse liian nopeasti. Sykkeen tulee olla alussa rauhallinen. Ja näin se on. Millainen vauhti on? Okei, vauhti on hyvä, hallittavissa ja hieno, joten panemme sen merkille. No, jotkut juoksevat jo eteenpäin, mutta se ei haittaa. Anna heidän mennä omaan tahtiinsa, valmentaja saa lopulta kiinni. Onneksi valmentajan ei tarvitse olla yhtä vahva kuin lasten. Omasta kokemuksesta voin sanoa sen. Lyhyesti sanottuna Martin haluaa sanoa, että hän ei enää pysy lasten tahdissa. Nuoret ovat niin nopeita nykyään. No, nousun loppu. Miltä sinusta tuntuu? Hallittavissa. Olet yksin ja näet meidän juoksevan sinua kohti. Mitä teet? Mikä on sykkeesi? En tiedä. Ethän ole vielä niin vanha murehtiaksesi sykkeesi. Ei, minäkin sain sen, kun olin 13, aloin huomata sykettäni. Oletko väsynyt valmentaja? Kyllä, mielestäni minulla oli vaikeinta aikaa. Ota pieni kulaus vettä ja tule sitten tänne. Tormis ja minä näytämme muutamia venytysharjoituksia varmistaaksemme koko kehon lämpenemisen ennen kuin jatkamme. Tule tänne puoliympyrässä, onko se edes sana? Okei, näytän ensimmäiset. Teimme nämä ympyrät, tiedätkö kuinka ne tehdään, eikö niin? Valmentajan on helppo sanoa, tehdään muutama ympyrä. Tehdään 10 ympyrää. Tee noin 10 yhteen suuntaan ja sitten sama toiseen suuntaan. Okei, ajoitan sen. Kun sanon mennä, kaikki tekevät korkeat polvet paikallaan. Tiedätkö kuinka se tehdään, eikö? Tee se niin nopeasti kuin pystyt, koska se kestää vain 10 sekuntia. Sanon mene ja lopeta sitten. Valmis. Huomio, valmista, mene. Mene. Vielä 2 sekuntia. Ja lopeta. Erittäin hyvä. Siinä lämmittely tehty. Lämmittely on siis tehty. Kaikilla meni loistavasti. Ei vielä valittamista, mikä on plussaa. Pysytään täällä. Kerääntykää ympärilleni ympyrään. Okei, kyllä. Teimme voimaharjoituksia. Näytän sinulle joitain suosikkejani, esittelen, ja jos sinulla on kysyttävää, kysy. Toivottavasti ne eivät ole liian kovia, odotan sinun ponnistelevan itseäsi. Super, se toimii. Voitko sinäkin tehdä sen? Joo, mene nyt myös sinne. Tunne kuinka se toimii, erittäin mukavaa. Yritä pitää vartalosi ensin sivussa, ja kun käännät, älä anna puolen pudota, vaan jatka eteenpäin. Tunnetko myös käsivartesi polttavan hieman?
Mitä tämä lepo tapahtuu? Yritä. Odota, paina kovemmin. Anteeksi, yritän olla pitämättä sinusta kiinni niin paljon. Paina kovemmin. Vahvempi. Erittäin hyvä, erittäin hyvä. Vau, hienoa. Se on kaikki minulta toistaiseksi. Mitä teit valmentajalle? Aplodit ja kiitos. Tapaamme myöhemmin, mutta kiitos. Lähetä ne tänne. Löysin ystäväni Martinin. Viimeinen harjoitus oli hyvä. Periaatteessa kyllä. Ensimmäinen ryhmä tehdään voimaharjoittelulla ja toinen ryhmä on seuraava. Ehkä jotkut asiat toistuvat, mutta katsotaan. Ehkä keksimme jotain uutta ja mielenkiintoista. Pidä vakaana. Ole suora, kuten minä, älä työnnä peppuasi ilmaan. Oikea muoto. Okei, sinä myös. Mutta tee se uudelleen. Mitä kaikkea tähän lepäämiseen liittyy? Hienoa, joku tekee jo niin kovasti taita, hänen hattuunsa putosi. Okei, käännän selkäni ja joku lepää jo. Ja pidä se. Sanoit sen olevan helppoa. Mitä nyt? Oletko levännyt? Okei. Erittäin hyvä. Haluatko siis tehdä 20 lisää? Mitä? Vain 1. Okei. Yritä nyt. Nosta se ylös, korkeammalle, kyllä. Työnnä kovemmin, älä anna sen pudota. Tavoitteesi ei ole antaa sen pudota, olla antamatta sen pudota, nosta se esiin. Okei, hän työntää, älä anna sen pudota. Jos hän ei työnnä tarpeeksi kovaa, älä edes laske itseäsi. Sinun ei tarvitse alentaa itseäsi. Kyllä, erittäin hyvä. Nyt painat kovemmin, jotta hän voi mennä alas. Sinun täytyy painaa kovemmin. Erittäin hyvä. Se on vähän hauskaa. Tämä on hittiharjoitus, kokeile sitä myös kumppanisi kanssa. Kun olet valmis, kaikki on minulta. No, voimaharjoituksia on tehty. Olen tyytyväin. Tietysti jotkut ihmiset tekivät enemmän, jotkut vähemmän, mutta kaiken kaikkiaan mielestäni kaikki ponnistivat. Jotkut näyttivät väsyneeltä, se on hyvä. Pääasia on painaa itseään. Luulen, että tämän ikäisenä olin myös aika heikko. Kiitos. Nyt siirrymme eteenpäin, pystytän kartioita ja teimme muutaman sprintin, sitten on jalkapallopelin aika. Tässä on alku ja siellä on maali. Kaikki, jonaan tänne ja se on kilpailu. Minäkin osallistun. Kuka pääsee ensimmäisenä maaliin? Kerron milloin mennä. Erittäin hyvä. Martin, vedit rajan täysin vinoon. Anteeksi, silmäni ovat vinossa, joo. Joka tapauksessa, ovatko kaikki valmiita? Sanon huomion, valmistaudu ja mene. Odota. Sanon sen, odota. Okei, Tanel sanoo sen. Voitto. Ei, se ei ole. Sitä ei Pidä sanoa lapsille. pärjäsit Erittäin hyvin. vielä 2 kierrosta. Ai, siinäkin oli väärä aloitus. Toinen kierros ei mennyt niin hyvin. Jalkani olivat jo niin väsyneet. Okei, katson 3. kierroksen nähdäkseni kuka voittaa, ja sitten taputan heille. Joten 3. voittaja vie kaiken. Ovatko kaikki valmiita? En kuule sinua. Kyllä. Erittäin hyvä. Mikä se oli? Odota. Kunnossa. Huomio, valmistaudu, mene. Takana, tyttö vaaleanpunaisissa tossuissa voitti. Erittäin hyvä. Otetaan ensin valokuva. Tehdään se. Ehkä kaikki eivät halua. Kyllä, tule.
Kaikki kokoontuvat tänne yhteen. Otamme valokuvan. Okei, nyt asetetaan riviin korkeuden mukaan, jaetaan 2 joukkueeseen ja sitten pelataan jalkapalloa. Kyllä, katsotaan kumpi on parempi valmentaja. Okei, erittäin hyvä. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okei, olen joukkue 2. Menetin kiven, paperin, sakset. Okei sitten. Tormis, Martin. Laske nyt 1, 2. Kyllä, jatka. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1. Muista numerosi. Erittäin hyvä. Meidän täytyy jo. Eikö meillä ole paitoja tai jotain? Ei. Minä olen maalivahti. Haluan olla maalivahti. Siirrät vain jollekin, jolla on kartio. Siitä saat tietää. Onko sinulla sellainen? Minulla on kartio itselleni. Kyllä. Ota kartio. Kunnossa. Mikä on kaunein kartioväri? Otan sinisen, jotta näet sen kaukaa. Kunnossa. Team Cons on valmis. Tyttöjen tavoite on sektori 2. Mennään. Erittäin hyvä. Keskusta. 1 pelaaja pelaa koko pelin yksin. Olen edelleen täällä alhaalla. Ota laukaus. Ei. Ohita se. Voi. Hieno pelastus. Voi kyllä. Jo ensimmäinen loukkaantuminen. Sain muutaman pallon kosketuksen, mutta seinä oli tiellä. No niin. Oho, minne pallo meni? Ai apua. Ai, Tormis sai silti jalkansa väliin. Missä on puolustus? Tuo se laatikkoon. Voi mikä passi, erittäin hyvä. Voi melkein. Oi, puolustus on kultaa, puolustus on kultaa. Ai, nyt alkaa olla kuuma. Se on erittäin tiukka 0-0. Lopputulos on edelleen 0-0. Ai, se meni kohdille juuri nyt. Kyllä. Paitsiossa. En näe. Käpyjä. Mutta miksi? Miksi haluat puhelinnumeroni? Vain siksi. Joten soitatko minulle sitten? Kyllä. Mutta etkö halua Martinin numeroa? Ei. Mutta miksi minun eikä Martinin? Vain siksi, että olet parempi jalkapalloilija. No, te kaikki kuulitte sen täällä juuri nyt. Mutta johtuuko se vain jalkapallosta vai? Jalkapallon takia. Mutta entä hiihto? Kyllä. Kunnossa. Älä aloita kuvaamista nyt. Pelkään suoraan, mitä hän tekee sillä. En tiedä, hän alkaa varmasti soittaa. Hän antaa sen äidilleen. Ymmärrätkö? Hän tuli luokseni jalkapallon aikana ja sanoi, hei, anna minulle puhelinnumerosi. Mitä täällä tapahtuu? Harjoitussuunnitelman pyytäminen. Harjoittelun jälkeen tapasin lapset ja kysyin, mitä he ajattelivat harjoituksestani. Mikä oli sinun suosikkihetkesi tämän päivän treenissä? Jalkapallon pelaaminen. Okei, ja missä pidit siinä eniten? Mahdollisuus ottaa laukauksia. Okei, mutta mitä pidit voimaharjoittelusta? Se oli kunnossa. Kuinka tyytyväinen olit lämmittelyyn? Sama vastaus, se oli ok. Okei, voinko tulla valmentajaksi? Kyllä. Mikä oli valmennuksessani parasta? Jalkapallo. Okei, kiitos.
Joten, kenen kanssa olemme saaneet kiinni täällä? Ragnar. Mitä pidit tämän päivän treenistä? Se oli hyvää. Mikä oli suosikkisi istunnossa? Jalkapallo. Kunnossa. Kerro vähän voimaharjoittelusta, mitä pidit siitä? Se oli hyvää. Kunnossa. Kerro tämän päivän istunnosta, mikä oli suosikkiosiasi? Jalkapallo. Mitä erityisesti? En tiedä. Kuvaile voimaharjoittelua, miten se oli? Kovaa. Tehtävä toteutettavissa. Miten kommentoisit voimaharjoittelua? Mukavan haastavaa. Okei, saitko sinäkin painostaa itseäsi? Kyllä. Hyvää työtä. Kiitos. Miten tämän päivän treenit menivät? Kovaa ja haastavaa. Okei, painoitko itseäsi niin paljon kuin pystyt? Kyllä. Erittäin hyvä. Kiitos. Kuinka hyvä tämänpäiväinen istunto oli asteikolla 1-10? 12. Okei, mikä oli koulutuksen parasta? Ehdottomasti lämmittely ja voimaharjoittelu. Okei, vaikka monet sanovat jalkapalloa, ei se ollut sinulle niin tärkeää. Se oli Turhaa toimintaa, joo. Miten voimaharjoittelu sujui? No, kovaa, mutta tuottavaa. Kovaa, mutta nautinnollista. Joo, se oli vähän vaikeaa, mutta se oli silti todella siistiä. Tähän siis tämän päivän treenit. Jos pidit videosta, tykkää, tilaa ja näkemiin. Skibidi WC.